Me eletään ihan uudenlaisessa tilanteessa seurakunnan keskellä tällä hetkellä. Korona on pistänyt monenlaiset asiat meillä uusiksi, mutta me emme missään tapauksessa luovuta. Kirkon on oltava auki, oltava kohtaamassa ihmisiä silloin, kun on hädän hetki, ihan oikealla tavalla. Tämä aika on meille kaikille sellaista aikaa, jolloin asioita pitää ehkä miettiä uudella tavalla. Mutta on hyvä nähdä se, että kaiken tämän takana on tietty tarkoitus siinä, että me voidaan hiljentyä ja pysähtyä ja nähdä se, mikä elämässä sittenkin on tärkeää. Nähdä se, että tämäkin aika voi olla sellaista aikaa, joka koituu meille hyväksi. Siksi me saadaan tänä aikana erityisellä tavalla luottaa siihen Jumalan lupauksiin, jotka kantaa, että meitä ei ole jätetty yksin, vaan hän kulkee meidän rinnalla. Ja sitä viestiä me halutaan täällä Mikaelin kirkossa olla näinä päivinä ja kuukausina viestittämässä jokaiselle. Tervetuloa tänne Mikaelin kirkkoon. Työntekijöitä tavoita täältä tai puhelimitse tai sitten Facebookin sivuilta.